Level 1000 Overlord. Ei ollu. Oli. Mikä pello on nopea? Pello. Eikö? No ainakin melkein. Ainakaan melkein. Sitten just Fraps pääsi yks vaan Oliko? Oli. Oh! Oh! Ei! Siinä on myös biisi taustalla. Menikö? Random momentin Battlefield 3. No en mä tiedä voiko tätä sanoa Battlefield 3, kun on black screen at the moment. Niin. Sieltä se on tulos. Nyt tuli jo saving. Loading Caspian board. Tuli vaan starting playing with my friend. Sitten Viu. Mitä tätä paskaa? No, anteeks. Älä oo tolleen titsipää. Älä oo tulla tissipää vittu. Vittu saatana helvetti. Saadaanko tää vitun gobderi? No ei vidus, me otetaan tää vitun tankki. No ei odota vidus näköjään. Jes, mä pääsin vittu helikopteriin. Mä en saa mitään, mä saan vittu auto. Vittu auto, vittu bär. Olisiko LAV vapaa? Paljonko toi ei oo? Paljonko toi on? Sit sinne tulee please spawnun LAV, sit mä oon silleen fuck! Joku keikkaa se mun nenä edestä.